Hyvää huomenta. Kello on nyt 7:45. Ja me ollaan Kappadokiassa. Me herättiin Kappadokiassa Toton kanssa. Jep, miten me tänne päädyttiin? Otto näki eeppisen unen, että se meni salille tuktukilla. Kerrotto vähän siitä unesta. Se oli niin hyvä uni. Se oli kyllä hyvä uni. Meni silleen, että mä olin menossa salille, että mä kävin vuokraan tuktukin. Mä olin siellä salilla ja treenaamassa, että ei hitto, muista, että mä lukita sen tuttukin. Niin kiinni ennenkin. Sitten tuli just tulossa takas, juoksemassa takas sinne tuttukin luo, niin mä heräsin. Ei. Me ei saada tietää ennen ensi yötä, lukitsiks Otto tuttukin niin. Ja veiksinko sen. Ja mitä sen tapahtui niin. Mennään nyt aamiaiselle ja sit alkaa päivä. Eli tänään on kolmas päivä täällä Turkissa. Ja tänään saattaa olla se ensimmäinen päivä, kun Otto kunnolla näkee Turkki. Kunnolla? Mun mielestä ne huoltoasemat ei ihan riitä. En mä tiedä, kyllä nekin ihan riittää. Voisi lähteä jo takas. Nyt me mennään syömään kaikki kolme aamiaista. Ja sitten mennään sen jälkeen katsoa Turkkia. Koirakuiska ja Kaisa. Kaisasta ne tykkää. Oho, tulis mä ottaa kuvaa. Et tullu. Ei, ei kolla. Ei tuon mekyllä. No niin, Otto. Missä me ollaan? Missä me ollaan? Takas Suomessa. Otto, tässä on kyltti sun vieressä. Jyrämen ulkoilmamuseossa. Aivan. Pääsy on maksullinen, 8 lira oli viimeksi. Se on erikseen maksettu siinä paikan päällä, mutta en tiedä. En yllätä jotenkin. Sille ottaa. Ei tässä pitäisi olla. Että jos maksaa yhden lipun, niin pääsee kaikkialle. Kylläkään ei. Otto, kysy vähän armenialaisista tuolta meidän oppaalta. Kysy, mitä mieltä se on armenialaisista. Ei mitään, kysy. Otto, kysy. Voisiko se kertoa vähän Turkin ja Armenian niin kuin välisestä veljeydestä? Totta. Me ollaan täällä Görmen museossa ja nyt mietitään hyvää paikkaa, missä Otto tekisi slaavikyykyn, koska me ollaan tullut Turkkiin ottamaan Otosta slaavikyykkykuvia. Jep. Ja tähän mennessä on mennyt tosi hyvin. Tässä on turkkilaisia luolia. Tuolla ne piilotteli roomalaisilta. Täällä on monta kirkkoa. Me ostettiin tänne yksi lippu, mutta silti täällä on jotain paikkoja, mihin pitää maksaa ylimääräistä. Mä en tajun miksi. Miksei täällä ole yksi lippu, mistä maksaa. Pääsis kaikkialle, mutta tää on niinku tämmönen turkkilainen tapa. Kaikesta otetaan vähän ylimääräistä. Joka käänteessä. Joka käänteessä, kyllä. Ja kaikki alkoi siitä, että jos haluatte vettä, niin. Eikä myydä yhdelle, vaan jos te asutte niin. Samassa huoneessa, myydä vaan molemmille. Kyllä, mutta tää oli uskomaton, että se pimeä kirkko, siitä tulee ylimäärä. Sitten täällä on joku toinen museo vieressä ja silleen, että luulisi, että voisi maksaa. Tuossa on niinku toi, miksi on 210 niin. Ai se on toi, niin onkin joo. Eli tohon ei saa mennä ylös, jos se ei maksa 10 liiraa. Joo. Tietysti, koska sehän on korkein paikka. Siitä voi ottaa. Niin joo, sit saa parhaat koska kuvat. Jos joku turisti sattuu, että haluaisi kuvata jotain, niin. Niin kai siitä nyt vähän ekstra. Totta. Kyllähän hän tietysti osaa rahasta, mutta mun mielestä, siis niinku, meillähän ei ollut mitään mahdollisuutta käydä edes normaalissa kaupassa. Niin. Siis missä, minkään. Ei olekaan. Ei vaatekaupassa, ei ruokakaupassa, missä. Niin. Edes hedelmiä ei saatu ostaa mistään. Aina viety niin kauas kaikesta niin. Muusta. Ihan tarkoituksella niin. Selvästi. Että. Niin. Nyt me etsitään se toinen museo. Mennään siihen toiseen museoon. Se mistä ne mennään? En mä tiedä, mutta mä oon ottaa seuraamassa sua ja me ollaan autotiellä. Meneekö täällä jotenkin alemmassa? Mä kävi tuolla. Me löydettiin paikka, missä kameleita. Oh, paskoa toi. Oli vitsi, hyvä, että mulla oli tää kamera päällä.
ne salainen paikka, mihin ne tuo kaikki kamelin ei nyt kauheasti. Lintuja. Ah, okei. Okay. Jatketaan tonne päin. No siis ei toi haise. Haiseeks tää ottaa? Ei muuten Elina, että sä pääsit sanoa tästä, että se ei haise mitään. Joo. Mut miltä se maistuu? Maistuu varmaan suklaalta. Tää on kunnon vaellusreitti. Tää onkin, on semmonen vaellusreitti. Siis mä tykkään tästä paljon enemmän. Otto vanha aitajuoksija. Tuo ei oo niinku mitään otolle. Ei niinku mitään. Mennään vähän, kävelläänkö vähän tonne päin ennen kuin mennään niinku takas? Meillä on kuitenkin tässä joku parikymmentä minsaa varmaan. Paitsi ehkä voisi olla joku kymmentä vaille. Joo. Otto, tossa on taas yksi kohta. Tuffi tai tuhka. Yläpuolella näkemässä on pieni kivi, monen päällä on. Se on basaltia. Basaltikivi. Ja kuten sanoin, ei kuuma ilmapallot ei läntänyt tänään. Keskiviikkona. Meillä on tehty varaus keskiviikkona. Huomenna on täynnä joka paikka. Oho. Täällä on kunnon maisemat. No niin, että laula vähän. Tätä biisiä. Muista tätä biisiä. Tämähän on klassikko biisi kanssa. Eikö tää olisi just täydellinen paikka ottaa vähän laulaa muuta? Todellakin olisi. Muuta. Täällä. Me ollaan ainoat, koska muita ei kiinnosta nähdä tämmöistä maisemaa. Ne on tuolla takana ostamassa pähkinöitä. Kyllä mä sanoisin, että tää on kuitenkin kauniimpi maisema kuin mitä noi näkee. Mä lähden vähän seikkailemaan. Ootas. Oi p***. Huhhuh. On tää jotain otto. Mutta oot sä varma, pitäisikö me mennä... Pitäisikö me kääntyä takaisin mennä puoleksi tunnissa ostaa pähkinöitä? Ne oli kuulemma niin hyviä, että kannattaa olla siellä. Tää on harvinainen tilanne, mutta mä oon vihdoinkin kuvattavana. Tossa on niin kaksi tyyppiä kyykyssä ja ottaa musta vaan kuvia. Mut nyt me vaihdetaan ja Otto tulee tähän, koska meidän pitää jatkaa mun ja Oton kuvasarjaa. Eli mun tehdään semmonen albumi nimeltä Otto Turkissa. Ja jokaisessa kuvassa Otto on slaavikyykyssä eri niin kuin, eeppisissä maisemissa. Otto, me voidaan oikeasti saada täällä jotain rahoitusta, joku lähettää meidät niin kuin, jonnekin maailmalle. Tästä tulee iso juttu, tuu tänne. Kato. Se on joo, se on mun romanttisin lahja, mitä me saat saada. Tuo on ihan sikahieno. Alamäki juoksua. Tonne. Päästään. Tuolta paremmin. Huhhuh. Mä oon ihan rikki. Otto. Sä tiedät mitä sun on pitää tehdä. Todellakin tiedän. Vaikka se sattuu. Ota hetki. Ei, se on kuva jo. Mä oon siellä jotain mäyriä. Otatko taskulampun mukaan? Tässä taskulampu päällä.
Voisit sä muuttaa sinne asumaan? Voisin. Ihan hyvin. Hienoa. Ota se kännykän. Mä oon tää oviaukko tässä. Anna se lamppu. Tällainen. Ei sun selkeä ihan tässä. Joo, vähän sieltä alempaa. Vähän tosta joo. Oh. Missä? Tosta toi, tosta katsi lukee. Mitä sä yritit ottaa sanoa, että meidän pitää mennä shoppailemaan vai? Todella. Pähkinöitä ja Viagraa. Joo, hyvä yhdistelmä. Apua. Okei. No? Voisitko näyttää se kohta uudestaan? Milloin? Ollaan löydetty ruokapaikka. Täällä on onneksi. Tästä asia, niin mä voin ladata mulle. Kameran lappuun. Yeah. Tästä traagisesti loppui. Just täydellisellä hetkellä. Mä olin saamassa hyviä kuvia. Se oli ihan paras paikka vielä, missä se oli se keltaisessa. Niin. No niin Otto. Kerro. Kerro. Mitä mä kerron? Mä voin kertoa sen, mitä meille äsken sanottiin. No. Lapset tulee. Miten se meni? Jos lapset tulee me pyytää myymään rahaa. Jos lapset tulee pyytää rahaa, niin ei saa antaa mitään. Niin. En ollut kyllä antamassa. Niin, siis en ollut antamassakaan, mutta ihan hyvä, että sanottiin kuin siinä. Vai että ulkona pyyn paljon. Pakkasassa tässä on varmaan 16-15 astetta, se on lämmin. Talvella tai kesällä. Jos on ulkona 40 astetta, mitä maanalempaa, missä on 15 tai 16 astetta lämmin. Kaksi iso miestä, tai kolme miestä, siirtää tämä kivovin ja tämä on lukko. Ja käytyvät tämä paikka sama kuin vaikka Jeesuksen jälkeen kirkolla. Jeesus. Jeesus on siinä. Haluatko kertoa, missä me ollaan? Me ollaan... Ota, mä kerron kohta. Ollaan... Me ollaan etsimässä Noan arkkia. Niin, me ollaan Indiana Jonesin jäljellä. Ei, kun totta, me ollaan... Joo. Jossain tää se on. Me ollaan saatu vihi, että Errol Dogan voisi olla jossain täällä. Kuinka iso täytyy se olla? Tästä ei vaan. Hän juoksivat tähän asti. Sieltä näytyy kolmessa päällä ja katsotaan salkari. Ei onnistu. Hyvä vitsi. Entäs kaunitkin rohkeat? Silloin ei ole vielä ollut. Mitäs mun pitää kysyä? Oliko hyvä? No siis tarkoituksenahan oli tällä reissulla saada Otosta hyviä slaavikykykuvia ja tämän reissun suunnitelma tai siis tavoitehan onnistui mun mielestä aika hyvin. Samaa mieltä. Et, ehkä olisi vähän kaivannut enemmän aikaa tuolla luolissa ja vähän pimeämmissä paikoissa, koska mulla oli toi pallo, niin oltaisiin Otossa saatu niinku hyvin, mutta siellä tällä kertaa en kauhean montaa kuvaa saanut, mutta tällä kertaa se laatu korvas sen määrän. Jep. Otto. Siis mä oon samaa mieltä Krisin kanssa. Se oli, tai itse asiassa siinä tuli niinku ne tärkeimmät, se mitä me lähdettiin tältä reissulta hakemaan. Mun reppu hajos. Tää. Eikä, oikeesti. Vittu tää vetoketju. Eikö tää ollut aiemminkin vähän hajannut tänne? Basaltkivi, sen alhaalla on tuffi. Ja sen pohjassa on lavakivi. Koko ajan sadesta tai myrskystä pieni pala, vaikka yksi pölypala lähtee sieltä pois. Se kuuluu koko ajan tuffi, mutta basalt ei kuulu, lavakivi ei kuulu. Eli keskimmäinen on tuffi, yhdellä on basalt, se näyttää ihmeeltä. Me ajateltiin, että me hankitaan tuo yksi vapaaehtoinen reissu, eli kuuma ilmapallolento eri kautta. Ei oteta tämän matkatoimiston kautta, vaan hankitaan ihan niinku itse se, ja mikä on ihan sallittua, koska ei meidän tarvitse ottaa noiden kautta. Ja me oltiin just ottamassa ja peruttiin se meidän lento deturin kautta. Sitten noi rupesi jotain niinku
tai se meidän matkaavassa niinku huutamaan ja sitten se oli sille että joo että se kutsui poliisit tai se sanoi sille toisen matka tai siis sen kuumailmapallo lentoon järjestävän yrityksen tyypille ja no sitten se palautti meidän rahat ja sitten se jotain huudettiin vähän niinku siinä keskenämme jotain toisillemme ja koska me saadaan me tehdä meidän vapaa-ajalla mitä me halutaan, mutta sitten se jotain selittää, että et hän on niin huolissaan meidän turvallisuudesta. Vaikka oikeasti se vaan miettii rahaa, koska 155 euroa on, no se on puolet, yli puolet enemmän mitä me nyt maksetaan tästä mihin me mentiin. Et helposti googletettiin ja löydettiin 75 eurolla. Alle 100 sen löytyi ihan hito monta varmaan. Mm. Näitä on kymmeniä näitä yrityksiä täällä ja se ei todellakaan ollut, että se olisi turvallisuuden tai tuommoisten takia ollut huolissa, se vaan halusi rahaa. Ja se huusi tuolla meille kaikille, että se oli niinku, tuolla oli semmoinen vanhempikin nainen, joka ei niinku ollut tehnyt mitään kenellekään ja ei kukaan meistä. Silti se huusi meille kaikille. Me päätettiin, että etsitään oma reissu. Mutta Otto haluaa maksaa enemmän, niin Otto menee maksaa 155 euroa. Mutta haastatellaan Ottoa kohta. Okei. Okay. 75. Okei. Okay. Onko se joku virallinen sivusto, missä katsoitte? Oh, täällä on vitusti. Näissä kaikissa on alle 100. Mutta jotkut tykkää maksaa enemmän. Tuleeko sä mitään säätöä, joita tekee? Säätö? Mikä säätö? Me varattiin ja nyt se tulee hakemaan. No Otto, mitkä on kommentit? Tää oli liikaa Otolle. Mitä tilanne äsken vielä? Tää oli rauhanomaiselle miehelle Otolle liikaa tää tilanne. Niin kerro Otto. Kerroks mä koko tän äskeisen tilanteen? Kerro sille no. Kerro lyhyesti. Kerro mä jotain, kerro uudelleen. Okei, joo. No. Yksi tyyppi tuli sanoa meille, että on halvat liput, niin pääsisi lentää. Ihan sikahalvat, ihan sit, tosi. Sitten yksi tyyppi tuli, eikö se joku tyyppi tuli myymään niitä lippuun? Sinne. Mä luulin, että se tarkoitti sitä, kun se meidän opas kertoi, että vau, nämä 155, tämä on niin halpa, että minä maksoin 600 ja sitä ja tätä. Suomessa se niin. Minä maksoin, se on todella paljon. Sitten tota me maksettiin, niin lipuista sille tyypille, joka tulee sinne, sitten meidän opas tulee vaan huutaan siellä jotain turkiksi. Se niin kuin vaan valittaa ja sitten sille, mikä se Mohammed vai kuka se oli. Joo. Se rupesi sille vaan haukkua, että joo sä, että sun paluulento on peruttu ja kaikkea, ja vittu mitäliä kaikkea, ja sitten se suuttui sille yhdelle naiselle. Ja sitten se tota... Mut enimmäkseen minä ja se tapeltiin sinne. Sitten sanoin vielä, kun mä tuohon menin niin kuin siihen juttelemaan, mä juttelin sen englanninkielisen tyypin kanssa, se sanoi, että se olisi aloittanut, ja sitten sanoi se, mulle se toinen opas, se suomenkielinen, oli vaan silleen, että joo, että se niin kun, voidaan puhuta siitä turvallisuudesta ja mistä liian ja kaikesta. Ja sitten se oli silleen, että tota, jos toi, että se sun, niin kun, oli vaan silleen, että sun kaveri, että vähän samalla tavalla kuin minä, että sun kaveri on aika samalla tavalla semmoinen niin kuin lämmin veri, tai jotain sellaista sana susta. Ai mikä? Silleen, niin kun, että sanot samalla tavalla ehkä niin kun, kumpikin teistä kiihtyy. Vittu mitä asiakaspalvelu, ihan ymmärrettävää. Mä oon asiakas! Jos sanoo, tulee tollanen tilanne. Jos asiakaspalvelija rupee huutaa mulle, en mä oo siinä niinku joku Niin, ja sitten se tota, et vittu, mun siellä vitun käsittämätön tilanne kyllä, että jos voi, mä ymmärrän sen, että ne varaukset on tehty sinne tavallaan, että ne on varattu ne paikat ja sinne joudutaan perumaan sit siinä vaiheessa. Mut se, kukaan ei ole vielä maksanut mitään, niin saa tehdä omalla lailla ihan mitä haluaa. Niin. Ja sitten rupeaa siitä sille huutaa ihan pitusti kaikille ja peruutetaan paluulleen tai sen takia, että jengi jotain omaa kautta etsiikin jotain. Et joku on löytänyt tämmöisen hyvän diilin ja on se, hei, mä löysin tämmöisen. Joo, sitten niin. Jotain siinä perusteista niin. Silleen, että minä, niin kun, minulla on lapsia ja minulla on huoli teidän turvallisuudesta. Ja sitten paskan määrin. Niin, mennään syömään, joo. Sika-osasta tää. Sika-osasta. Näkääkää vähän!
Jos sulla aamulla on kipeänä, tässä oli tyrmästi. Eli se ei ollut minä sit, Krisu. Se oli noi. No ei se haittaa. Kyllä. Mä en voi uskoa tätä. Tähän on hyvä päättää.